Tervetuloa jälleen U-studion pariin. Jari Kupilan kanssa puimme jälleen Val d'Efiemmen MM-hiihtoja täällä ja nyt otetaan aiheeksi yhdistelmähiihto. Mm-hmm. Minkälaista kisaa tästä odotat? No tosi mielenkiintoista naisten ja miesten molempien kohdalta. Ja jos käydään tuon naisten puoli ensiksi, niin siinä tietenkin lähtökohta on se, että Norja ottaa kolmosvoiton ja sitten kaikki muut hiihtää kaikista muista sijoista, mutta siinä on monta kysymysmerkkiä, että ensinnäkin, että ketkä norjalaiset lähtee hiihtämään. Tässä jo täytyy vähän jopa heidän miettiä, että ihan kaikkea ei voi urakoida. Ja sitten kovin paljon ei passaa mokata, kun sieltä rupeaa tulemaan ainakin yksi suomalainen haastamaan aika tiukasti. Niin, että ero on jo niin suuri. Ei tässä nyt niin hirveästi ole, että Björken menee menojaan kyllä, mutta ja Steirakin taitaa mennä, mutta sitten Juhaukilla on jo vähän tiukempaa. Riitta-Liisa Roponen, erittäin mielenkiintoinen suomalainen. Joo, se on olen tässä koko talven sitä miettinyt, että vaikka se vapaan kisa on hänelle varmasti se päämatka ja se paras matka, niin hänellä on nimenomaan se perinteinen kehittynyt niin paljon tänä vuonna, kestävyysominaisuus on kehittynyt tänä vuonna, koko siihen touhuun on tullut vähän semmoinen niin jollain tavalla niin kuin sopivasti rennompi meininki, että jos nyt suksi vaan saadaan toimimaan, niin kuin mä uskon, että nyt suomalaiset saa sukset toimimaan, niin hän kyllä pysyy sillä pertsalla mukana sillä tavalla, että hän on siinä niin kuin vapaan mitalitaistelussa sitten kiinni. Sä oot hehkottanut melkein koko kauden, niin kuin, että Roponen on yllättäjä. Kyllä se. Onko nämä ne syyt? Joo, tässä se just on, että se perinteinen on mennyt eteenpäin ja semmoinen tietty tasapaino tullut siihen koko touhuun. Että hän ei ole ollut mikään niin kuin mahtava arvokisahiihtäjä. Että koko ajan se potentiaali on ollut siellä ja tulee niin kuin hienoja väläytyksiä, varsinkin niissä vapaan kisoissa ja sprintin kisoissa, mutta se semmoinen niin kuin arvokisa täysosuma, pöljänpäivä on ollut tulematta, mutta nyt saattaisi kyllä tulla. Onko se siitä myös, että hän on niin kuin, ikä on tuonut sellaista kypsyyttä tähän tekemiseen? Joo, jollain tavalla. Ja onhan se tosiaan, että tuossa muutama vuosi sitten niin tuo Suomen naisten niin kuin joukkueessa oli täynnä aika kovia ja rajuja persoonia. Ja siellä niin kuin välillä oli semmoinen, ei se nyt varsinaisesti tapeltu, mutta se oli vaan aika tiukka se tunnelma. Ja tuo Ritu on vähän sen tyyppinen hiihtäjä, että hän ei kauheasti nauti siitä. Että ei hänellä mitenkään heikko pää ole, mutta hän niin kuin tykkää enemmän semmoista, että mennään niin kuin tasapainoisesti niin kuin aikuisten ihmisten kanssa mennään, eikä turhia kinastella. Ja jollain tavalla niin kuin tämä puoli on kehittynyt tuossa niin kuin joukkueen kokonaisuudessa nyt valtavasti. Niin. No mennään sitten katsomaan näitä miehiä. Siellä voi myös muhia jotain Suomella. Joo, siellä on vähän samanlainen tilanne, että siinäkin koko ajan puhutaan, että Matti Heikkisen päälaji on vapaan kisa. Ja varmasti onkin päälaji ja hän varmasti nyt ihan loppuun asti miettii, että miten hän tähän yhdistelmään suhtautuu. Todennäköisesti on, että suhtautuu aika tosissaan, koska myös hänellä on se perinteinen, on hyvä. Hän pysyy näiden maailman huippujen kyydissä siinä. Vapaa kulkee todella hyvin tällä hetkellä. Hän on semmoinen hiihtäjä, joka pystyy muuttamaan nopeasti rytmiä, eli sitten kun ruvetaan niin loppukirjassa ratkoa asioita, niin hänellä on just se ratkaiseva vaihde, millä tehdään siinä puoli kilometriä ennen maalia jotakin ratkaisevaa. Eli tässäkään kohden Heikkinen ei ole kyllä millään tavalla mitalisuosikki, mutta hän kuuluu siihen niin kuin tosi tasaiseen nippuun, joka niin kuin ratkoo ne mitalit siinä. Ja tämä kuuluisa pöljänpäivä, jos sattuu, niin tässä voi käydä ihan mitä tahansa tässä kisassa. Kenet Heikkinen haastaa? No se onkin hyvä kysymys, koska tässä kisassa ei ole suosikkia. Siinä on niin hirveä nippu, niin hyviä ja kovia jätkiä. Tämä on oikeastaan näiden kisojen mun mielestä niin kuin paras herkkupala noin niin kuin hiihtokisana. Että siinä on huippukuntoisia kavereita useasta maasta. Tämä olisi ihan niin kuin kuka tahansa voi vetää niin kuin hatusta jonkun suosikin. Kyllähän joku Dario Kologna varmasti aika lähellä on siinä. Venäläiset on niin kuin huippuiskussa, niistä ei oikein koskaan tiedä, kuka sitten näissä kisoissa on se ykkösihittäjä, mutta kyllä niin kuin Aleksandr Lekov on varmasti mitalilla. Mä sen verran tässä voi niin kuin ennustaa, että Lekov mitalilla. No niin, mutta me jäädään nyt odottamaan, että Suomikin ottaa tästä mitalin. U-studio kiittää.